No niin. Siinäpä olisi nyt sitten seuraava juomatesti näistä alkoholittomista oluista. Katsotaanpa vähän, mitä täällä on. Koko pullossa 77 kilokaloria. 100 millilitrassa niin 23, eli aika lailla perustavaarata. Mutta ei tämäkään ihan alkoholitonta, että 0,3% on merkattu tähän Beksin Bluehun. Mutta joo, katsotaanpa mitä tässä on, että tässähän on sitten tämmönen normi lasipullokortti, että joo, suhahtanut ei kyllä kovinkaan hirviästi. Tehänpä. Oho, tää on tuoksuukin jo vähän niinku enempikin oluelle. Niin, katsotaanpa. Otetaanpa. Se näyttää olevan ihan normaalit vaahtojututkin ja värikin on ihan normaali, niin katsotaanpa. No onpa jännän makuusta. Jännän makusta. Joo, tässä on ohoraja sitten. Tässä on joku jännä sivumaku. Tän tulee semmonen jännä sivumaku tuossa, kun niinku lopuksi tuohon. Niin. Kyllä minä tälle voisin antaa 4/5. Tän kyllä minä oikein muistelin, että kyllä tämä on ihan hyvä. Mutta minä näistä nyt mitä on testattu, niin kyllä tämä menee kaikista lähimmäksi niistä oluen makua. Juu, kyllä. Joo, tässä on semmonen jännä jälkimaku, että. Mutta joo, ei tämäkään. Kyllä tämä on tosiaan niin näistä, mitä nyt on testattu, niin paranmakuinen tämä kyllä. Että kyllä minä oikein muistisin, että Beksillä on hyvät. En tiedä, kun tämä on Blueta, niin mitähän se on, tämä on vissiin muistaakseni Beksillä joku toinenkin alkoholiton juttu, olut. Mutta joo, semmonen. Minä kyllä ainakin näiden perusteella, mitä tässä on maisteltu, niin tämä on paras kyllä näistä. Mutta joo, palataanpa asiaa sitten myöhemmin. Jatketaan tätä sarjaa tässä taas, kunhan minä käynkaan. Niin joo, ja se hintahan meinas unehtua. Se oli Prismassa 1,49 €. Mutta se on jännä, että se on melkein tuplahintaista tämmönen alkoholiton olut, entä normi olut. Vähän on semmonen omituinen juttu. Kyllä. Jatketaanpa myöhemmin sitten. Eiku uusiin videoihin? Bleh.